Nadine, Alien Cover 18. luku. Seikkailin yhä syvemmällä viidakossa ja metsästin useita tuntemattomia eläimiä ruuaksi. Olin löytänyt suuremmoisia makuelämyksiä, joista kaikkia ei ollut helppo saada pyydystettyä. Muonavarani olivat loppuneet edellisenä päivänä, joten olin aivan omillani nyt tästä eteenpäin. Auringot häikäisivät kasvojani ja tunsin hien valuvan pitkin rintaani, joka oli paljaana. Kannoin jousta ja muutamaa veistä. Sen verran olin saanut selville viidakon pedoista, etteivät ne olleet kovin suuria eikä vaarallisia, kun ajatteli xenomorfeja. Kun ilta pimeni, palasin pesääni. Taas oli takana yksi ihmeellinen päivä tässä uudessa kodissani. Seuraavana päivänä kyllästyin puussa asumiseen ja purin pesäni. En ollut paikallaan pysyvää sorttia. Tämä planeetta ei voisi olla kotini. En voisi loputtomiin asustaa tällaisessa ympäristössä. Kaipasin muita ihmisiä lähelleni. Tänään ajattelin mennä pitemmälle kävelylle kuin olin tähän mennessä mennyt. Merkkasin värillä tutuiksi tulleet paikat, jotta löytäisin takaisin samaan paikkaan, jos ikinä palaisin tältä kävelyltä. Kymmenet granaatit painoivat vyölläni. Lisäksi kannoin 3 plasmakivääriä, 1 haulikkoa. Juoksin nopeasti viidakon halki ja nousin jyrkkää rinnettä ylös. Huomasin avaruusaluksen nousevan taivaalle lähistöltä. En tainnutkaan olla yksin tällä planeetalla. Oliko minut tultu etsimään? Missä oli etsintäpartiot? Hiippailin varuillani lähemmäksi paikkaa, josta uskoin aluksen lähteneen. Ilta oli saapunut, enkä ehtisi enää palata tutummalle alueelle. Pujahdin lähemmäksi ja eteeni avautui maisema, joka oli kaikkea muuta kuin viidakko. Puut oli hävitetty laajalta alueelta ja parikymmentä metriä korkea rakennus kohosi yksinäisenä sen hävityksen keskellä. Alueella oli avaruusalusten romuja ja se muistutti kaatopaikkaa. Rakennuksessa näin ison V-kirjaimen, joka merkitsi Weyland Yutania, tuota pahaa yhtiötä. Mikä muukaan olisi rakentanut tälle kaukaiselle planeetalle? Tarkkailin aluetta huolellisesti ja käytin hyväkseni plasmakiväärin kiikaritähtäintä. Ihme kyllä alueella ei ollut yhtään vartijaa ainakaan tällä hetkellä. Olin todella varma, että rakennus jatkuisi syvälle maan uumeniin. Yhtiö ei koskaan rakentanut mitään niin pientä. Havaitsin useita kameroita alueella, joten viisainta olisi vain tarkkailla. Pari tuntia myöhemmin rakennuksen edustalle laskeutui sama alus, joka oli aikaisemmin lähtenyt. Silloin rakennuksen suuret etuovet avautuivat ja 10 ihmistä tuli ulos. Avaruusaluksen ovet myös avautuivat ja ulos asteli 5 superalienia, joiden jälkeen tohtori Adam Sertsei saapui vielä parin sotilaan saattamana. Viimeinkin tohtori oli noin lähellä minua. Hänen saapumisensa planeetalle osoitti,
ettei minua etsitty. Tervetuloa Tamas 336, tohtori Sergei. Olenkin odottanut sinua, vanha ystäväni. On ilo tavata sinut. Kiitos samoin, Frank Woodson. Kuulin, mitä tapahtui Afroniikki 641, ja olen iloinen, ettei sinulle käynyt siellä mitenkään. Ei minulla ollut hätää. Eräs kapinallisjohtaja Adrian Roberts, kyllä. Tiedän kyllä hänet, Adam. No, hänestä tuli todellinen kiusa, ja se pirulainen ehti pakoon räjähdystä. Onko ongelma nyt poissa, Adam? Olen siitä varma. Lahtialus ammuttiin alas tänne. Ei niinkään pitkän matkan päähän. Hylky löytyy viidakosta, mutta meillä on parempaakin tekemistä. Tietysti siirrytäänpä sisätiloihin. Luotatko todella noihin muukalaisvartioihinsi? Kyllä, ei minun ole syytä huolehtia. Ei sinulla ole syytä huolehtia siitä, Frank. Kuulin heidän keskustelunsa juuri ja juuri. Sergein vanha ystävä, Frank Futson, isäni Josephin vanha ystävä ja murhaaja, sama mies. Uskomatonta, että hänkin oli täällä. Luultavasti saisin moninkertaisen koston täällä suoritettua. Olisin yrittänyt tunkeutua rakennukseen, mutta kaksi Xenomorph-hybridiä jäi ulos vartioon. Mietin, kuinka saisin ne tapettua. Jos menisin aseet laulaen niiden luokse, paljastuisin ja Sergei pakenisi minulta, enkä koskaan enää tavoittaisi häntä. Niin pelkuri Adam Sergei oli. Jos yrittäisin lähestyä, nuo kaksi havaitsisivat minut ja hyökkäisivät oitiskimppuuni. Ja sisällä tiedettäisiin minusta heti, minun täytyisi sabotoida avaruusalusta, ettei sillä voisi poistua alueelta. Heitin kiven xenomorfien lähelle ja välittömästi ne valpastuivat. Muutamassa sekunnissa ne aistivat minut ja olin jo silloin lähtenyt juoksemaan viidakkoon päin. Muutamat aseeni putosivat matkan varrelle, mutta eivät superalienit niistä välittäneet. Juoksin todella lujaa, lujempaa kuin ihminen kykenisi. Mutta en minä ollutkaan enää tavallinen ihminen. Kiipesin nopeasti puuhun. Älikkäät hirviöt eivät seuranneet minua sinne. Ne asettuivat lähistölle odottamaan. Odotin tunnin puussa, mutta mitään ei tapahtunut. Ne eivät liikkuisi ennen kuin tekisin itse siirron. Ammuin lopulta plasmakiväärillä harkitun sarjan toista kohti, jolla ei ollut mitään vaikutusta. Nyt ne hirnuivat kuin norsut ja ryhtyivät kynsimään puun runkoa. Puu oli vain puoli metriä paksu. Niiden kynnet leikkasivat sitä kuin sahat. Toinen niistä sylkäisi happoa puun runkoon. Puun kaatuessa yritin hypätä toiseen, mutta epäonnistuin. En ollut kuitenkaan apina. Mätkähdin jaloilleni maahan. Xenomorph-kaksikko valmistautui hyökkäämään. Ne hyppäsivät päälleni kaataen minut maahan ja aloittivat raatelun. Potkaisin toista niin lujaa, että se iskeytyi läheiseen puuhun, mutta oli heti valmis uusintaan.
Hyppäsin jaloilleni ja otin pitkän veitsen käteeni. Miekkailin sillä villisti heiluvaa häntää vastaan ja sivalsin haavan xenomorfin kylkeen. Mutta veitsi suli pilalle. Oli typerää käydä veitsellä sellaista petoa vastaan, jonka veri oli syödyttävää happoa. Hyppäsin toisen xenomorfin selkään ja sen kieli tavoitteli minua. Repäisin sen irti. Toinen lähestyi, mutta piti vähän etäisyyttä. Hirviö heilui hirveästi ja tartuin alien kädelläni sitä hännästä. Väänsin sen poikki noin metrin verran. Pitelin tukevasti kiinni sen kaulasta ja viritin yhden granaatin. 3 sekuntia ennen räjähdystä työnsin sen oljen kurkkuun. Lensin vähän matkan päähän ja aloin juosta hulluna. Alien räjähti kappaleiksi ja syövyttävä happo lensi kaikkialle. Juoksin vasten puuta ja tein kuperkeikan taaksepäin. Happo lensi täpärästi altani, enkä saanut osumaa. Se olisi voinut tappaa minut, vaikka en ollutkaan tavallinen ihminen enää. Toinen xenomorph loukkaantui, mutta tavoitteli minua edelleen. Nappasin katkaisemani hännän ja survoin sen terävä pää edellä kohti tulevan hirviön kitaa. Minulla oli niin suunnaton voima, ettei xenomorph kyennyt jäämään henkiin. Eikä happoa lentänyt. Vetäisin hännän pätkän pois sen suusta. Varmistuakseni sen kuolemasta lävistin sen pään. Hännän pää oli hyvä ase ja kävi hyvin keihästä. Tämä ase ei ainakaan sulaisi kuin veitsi. Ristin sen alien keihäksi. Olin voittanut tämän kamppailun, mutta sisällä yhtiön rakennuksessa kohtaisin niitä lisää. Myöhemmin yöllä palasin pesääni ja söin viimeiset ruokavarani. Olin metsästänyt viime päivinä loppujen lopuksi todella vähän. Ja vain harva paikallinen eläin oli maistunut hyvältä. Jäin levättämään, sillä seuraavana päivänä tekisin lopun kaikesta pahasta. Adam Sergei ja Frank Woodson eivät pääsisi pakoon raivoani. Yhden miehen sota oli alkamassa. Jos kuolisin, niin sitten kuolisin. Olinhan jo muutenkin kuollut mies. Luku 19. Adam Sergeyan ja Frank Woodson seisoivat valtavan käytävän päässä katsellen kuningatar alienia, joka oli muninut juuri 10 munia. Kuningatarta oli geeni muunneltu siten, että munissa olevia naaman halaajien alien sikiöitä tulisi suoraan xenomorph hybridejä ilman myöhempää muuntelua. Tähän asti siitä oli ollut useita eri vaiheita. Mennäänpä katsomaan uusia hirviöitä, Frank sanoi uteliaalle tohtori ystävälleen. Toisen lähellä olevan ikkunan takana oli uudenlaisia hybridejä, jotka olivat kooltaan lähempänä kuningattaren kokoa. Ulkomuoto oli pitkälti samanlainen kuin alkuperäisillä, mutta niiden älykkyys oli menestys. Frank Woodson oli tehnyt monia läpimurtoja tutkimuksissaan ja oli syystäkin tyytyväinen saavutuksinsa. Mutta miksi joku tahtoisi tehdä noista hirviöistä ihmistä älykkäämpiä? Suuremmoisia saavutuksia, Frank. Olet onnistunut minuakin paremmin tutkimuksissasi. Onko sinulla vielä lisää näytettävää?
Ei, näytin juuri suurimman saavutukseni, eikä jäljellä ole enää muuta sinua kiinnostavaa. Kyllä, sitä aina jotain on kiinnostavaa, mutta tämä muukalaisrotu on ollut ihmiskunnan historian merkittävin löytö ja vielä elävä sellainen. Vaikka onhan xenomorfit hyvin vaarallisia, mutta ne ovat täydellinen ase, eikä täydellisempää eliötä löydä mistään. Niin, mutta silti pidät sellaisia henkilökohtaisina suojelijoinasi, Adam. Hehehe. Sensei naureskeli. He poistuivat käytävältä ja menivät kahvioon, jonka edusta oli tarkoin vartioitu, kuten jokainen kolkka tässä massiivisessa maanalaisessa tutkimuskeskuksessa. He olivat unohtaneet ajatuksistaan yhden miehen, Adrian Strobotskyin. Ymmärsin oikein, että sinä voit toimittaa minulle useita kapinallisia, joista saan arvokkaita isäntiä uusille luomuksillemme. Isännät ovat meiltä vähissä tätä nykyä, Woodson selitti, tuntia myöhemmin heidän käytyään useita keskusteluja keskenään. Lähinnä heidän juttelunsa koski tutkimuksia ja Weyland-Yutani Corporationin tulevaisuutta. Yhtiö oli panostanut alien muukalaisrotuun niin monta miljardia Yhdysvaltain dollaria, ettei sitä lukua voinut enää helposti laskea. Valtaosa yli 3 miljardista yhä olemassa olevasta ihmisestä oli tullut sokeiksi xenomorfien todelliselle luonteelle, joka lopulta tekisi lopun ihmiselämästä kaikkialla. Eipä sopinut unohtaa sitä, että kuinka varmaa se olisi vielä entistä älykkäämpien yksilöiden ansiosta, jotka vielä oppisivat lentämään avaruusaluksilla. Siihen tiedemiesten alienrodun evoluutio päättyisi. Pian tuota evoluutiota ei enää kyettäisi estämään. Luku 20. Näin 7 aseistautuneen miehen tulevan ulos kohdasta, jossa oli hetki sitten ollut ovi. Odotin hiljaa heidän yläpuolellaan. Arvasin, että ainakin 10 muuta odottaisi sisällä valmiina tulittamaan. Mutta niin typerä en ollut. Annoin vielä 2 miehen tulla ulos. Oikean hetken koittaessa viritin yhden 9 granaatistani ja pudotin sen alas vasta 4 sekuntia ennen räjähdystä. Yksi sotilaista huomasi minut, mutta liian myöhään. Granaatin räjähdys heitti jokaisen sotilaan maahan. Ja 5 heistä räjähti kappaleiksi. Minun räjähdys ei vaikuttanut. Olinhan 10 metriä heidän yläpuolellaan. Siitä selvinneet ammuin hengiltä pistoolilla. Kiipesin katolle ja hajotin satelliittilautaset, joilla planeetalta voitiin ottaa yhteyttä avaruusasemaan. Kiinnitin hihnalla 2 plasmakivääriä selkääni ja otin haulikon käteen. Laskeuduin maahan, mutta en todellakaan tiennyt, millaisen vastaanoton saisin.
Niin hullulta kuin se tuntuikin, juoksin nopeasti aukon ohitse, josta minua tulitettiin armottomasti. Tulitus oli kuitenkin myöhässä. Heitin valmiiksi viritetyn granaatin voimalla sisään. Ja räjähdyksen lisäksi kuulin kuolinhuutoja. Syöksyin aukolle tulittaen haulikolla päin sotilaita. Vain 4 sotilasta oli elossa 20. Minua kohti laukaistiin granaatin heittimällä granaatti, mutta loikkasin vasemmalle. Sotilaat uskoivat minun varmaankin kuolleen siitä. Yksi saattoi 2 toveriaan tarkistamaan asian ja 3. pysytteli suojassa. Sotilaat tulivat hyvin lähelle minua. Silloin iskin nopeasti heidät maahan veitsellä ja kasvoilleni roiskui heidän vertaan. 3. sotilas ei ehtinyt edes reagoida, kun heitin veitsen voimalla tämän kurkkuun. 4. sotilas tulitti paniikissa minne sattui, eikä edes osunut minuun, kun kävelin häntä kohti. Mies perääntyi, mutta kompastui. Noustessaan mies katseli ihmeissään ympärilleen. Olin jo hänen takanaan ja sivalsin alien kädelleni tappavasti. Nyt otin plasmakiväärit molempiin käsiini, jatkoin eteenpäin. Menin hissiin, joka lähti hitaasti kohti alempia tasoja. Sain pienen hengähdystauon. Tohtori Sergei oli nyt varmasti minusta tietoinen ja yllätyksiä olisi odotettavissa. Vaan eipä sekään seikka minua haitanut, olinhan varautunut kaikkeen. Tämä oli sotaa. Jostain syystä en ollut edes yllättynyt siitä, että hissi lähti tippumaan hurjaa vauhtia alaspäin. Tein suuren virheen siinä, että astuin hissiin. Tietenkin Sensei ja Woodson näkivät valvontakameroista liikkeeni. Hissi syöksyi 100 metrien syvyyteen kohti hissin kuilua. Sen jysähtäessä pohjalle menetin tajuntani, mutta tuskin kuolin kuitenkaan. Hissi oli päätynyt tutkimuskeskuksen pohjakerrokseen, josta pääsy ylempiin kerrokseen olisi miltei mahdotonta. Pohjakerroksesta alkoi useita tunneleita lukuisiin luolastoihin, joita kyllä riitti 100 metrien syvyyteen. Ja hyvin todennäköisesti pohjakerroksessa olisi asutusta, tosin ei ihmisasutusta. Luku 22, kun selvästi tässä ei niinku lukua 21 ollutkaan, että jostain syystä mä oon laittanut jo, että luku 22, mutta oli miten oli. Pari tuntia vierähti ennen kuin heräsin seuraavan kerran. Huomasin makaavani yhä samassa hississä, mikä oli ollut viimeinen muistikuvani. Ryhdyin heti avaamaan hissin ovia päästäkseni pois siitä ahdistavan pienestä tilasta. Yli-inhimillisten voimieni ansiosta pystyin avaamaan oven sen verran, että sain ängettyä itseni pohjalle toiselle puolelle. Saavuin kerrokseen, joka oli ilmeisesti kyljetty pohjakerros. Valaistus oli erittäin himmeä, mutta minulle oli kehittynyt eräänlainen pimeän näkö, joskaan ei täydellinen. Kävelin jatkuvasti varuillani eteenpäin, kunnes havaitsin ympärilläni mustaa kovettunutta mönjää,
jota xenomorfit saivat aikaan. Otin molemmat plasmakiväärini valmiuteen. Olin ottanut yhdeltä surmaamaltani sotilaalta liiketunnistimen. Tutkailin sitä, enkä nähnyt mitään liikettä ainakaan vielä. Käytävä muuttui epätasaiseksi jatkaessani rauhallisesti eteenpäin. Sytytin aseideni lamput nähdäkseni paremmin ympärilleni. Saavuin pian luolavaiseen huoneeseen, josta haarautui useita käytäviä eri suuntiin. Lattialla oli myös lukuisia syöpyneitä reikiä, jotka johtivat jonnekin syvälle. Tämän rakennuksen alla oli ainakin ollut xenomorfien pesä joskus ja saattoi olla edelleen. Kaikkialla lojui vanhoja aseita ja kamppailun jälkiä näkyi siellä täällä. Yhtiön työntekijät olivat luultavasti tyhmyyttään rakentaneet tutkimuskeskuksen suoraan noiden hirviöiden pesän päälle. Luultavasti vaara oli kuitenkin saatu hallittua aika hyvin. Tuskin tätä olisi edes pystytty rakentamaan, jos xenomorfeja ei jollain keinolla olisi saatu aisoihin. Toivoin pääseväni ylempiin kerroksiin pian, vaikka käytävä vietti jyrkästi alaspäin. Ehkä pääsisin jotain muuta kautta ulos viidakkoon. Ja näin voisin edelleen onnistua aikeissani. Tunneli muuttui entistä jyrkemmäksi, että olisin tippunut alas helposti, mikäli olisin yhä tavallinen ihminen. En olisi selvinnyt mistään ilman epäinhimillisiä voimia, ja sitä paitsi minä kuolin. Pian aloin aistia liikettä, ja minulla oli tunne, että xenomorfeja tulisi jokaisesta aukosta ja tunnelista suoraan minua kohti. Tulitin lakkaamatta plasmakiväärilläni joka puolelta hyökkääviä alkuperäisiä xenomorfeja. Tilanteen käydessä tukalaksi hyppäsin alas liukumäkimäiseen kouruun. Ammuskelin vauhdissa hirviöitä enkä enää jaksanut säästellä kuteja. Pääasia oli se, että jokainen niistä osui maalinsa. Jätin jälkeeni satoja kuolleita xenomorfeja, mutta niitä olisi täällä varmasti tuhansia. Olin tuomittu häviämään tämän taistelun. En edes enää tajunnut, kuinka syvälle planeetan uumeniin olin matkalla. Lopulta putosin veteen ja ryömin nopeasti maihin. Ammuksia aseissani oli enää reilut 100, noin 400 ammuksen lippaista. Huomasin olevani kammiossa satojen munien kanssa. Lähimmästä munasta hyppäsi hämähäkkimäinen naaman halaaja, mutta huitaisin sitä aseella ja ammuin pari muuta. Koko suuri kammio oli täynnä munia, joten minulla ei ollut muuta mahdollisuutta kuin heittää kaikki 8 jäljellä olevaa granaattia ympärinsä. Siitä seurasi valtava räjähdys, jota pakenin sukeltamalla mustaan veteen. Noustessani pintaan lähestulkoon kaikki munat olivat tuhoutuneet. Joten se niistä naaman halaajista. Mutta eräs mahtoi olla nyt minulle hyvin vihainen. Kuningatar seisoi parinkymmenen metrin päässä minusta ja hirnui kuin norsu. Siltä se ainakin kuulosti. Ympärilleni laskeutui yli 50 alienia, jotka kuningatar oli kutsunut. Avasin tulen niitä kohtia tulitin, kunnes plasmakiväärini lippaat näyttivät nollaa.
Sen jälkeen käytin haulikkoa, kunnes se suli happoon. 30 hirviötä makasi maassa. Loput häipyivät paikalta kuninkattaren käskystä. Ilmeisesti se halusi kohdata minut yksin. Melkein 4-metrinen kuningatar lähestyi minua hitaasti ja otin alien keihään käteeni. Muuten olin aseeton tästä eteenpäin. Olin taistellut xenomorph-hybridejä vastaan, mutta nyt vastassani oli kuitenkin paljon pahempi vastus, kuningatar. Hirviön hyökätessä pujahdin sen jalkojen välistä, mutta suuresta koostaan huolimatta kuningatar oli sekunnissa kimpussani ja nosti minut toisella kädellään ilmaan. Pistin kättä keihäällä päästäkseni sen otteesta. En tiennyt, miten voisin voittaa sellaisen vastustajan, johon ylimääräiset voimanikaan eivät juuri tehonneet. Väistelin kovasti sen hyökkäyksiä ja yritin kovasti löytää sen heikkoa kohtaa. Onneksi kuningattari oli vain yksi aina yhdessä pesässä, muuten olisin jo kuollut. Väistin vasemmalle ja sitten oikealle, mutta kuningattaren valtava häntä huitaisi minut nurin. Se laski päänsä lähemmäksi ja aikoi lävistää pääni kielellään, mutta sivalsin sen poikki terävällä keihälläni. Kuningattaren hännästä vasta saikin hyvän keihään. Saisikin hyvän keihään, ehdin ajatella. Kuningatar päästi hirveän tuskan huulen kuin norsu olisi huutanut. Kielen tyngästä roiskui happoa, perännyin ja otin esiin pistoolin, joka oli yhä mukanani. Tulitin sillä hirviön suuhun, kunnes lipas oli tyhjä. Syöksyin uhkarohkeasti sitä kohti ja survaisin keihään sen rintaan. Kuningattaren heiluessa kuin heinämies heilautin itseni helposti sen selkään. Pistin keihään syvälle sen selkään, että pysyin kyydissä. Tiesin tämän olevan ainoa keino voittaa taistelu. Kumpa minulla olisi ollut vielä granaatteja jäljellä? Tartuin lujasti keihäästä ihmisen kädelläni ja raavin kuningattaren niskaa alien kädelläni. Vähitellen happomasta nestettä tuli esiin. Vaikka se kuinka heilui, ei saanut millään minua pois selästään. Mutta ei xenomorfin selkään pääseminen ollut mitään helppoa, varsinkaan kuningattaren. Xenomorf kuningatar alkoi väsyä heilumiseen ja rauhoittui. Silloin vetäisin keihään irti sen selästä ja upotin sen syvälle sen niskaan. Keihäs upposi kuin voihin, sillä siinä oli runsaasti happoa. Kuningatar sai minut pois selästään ja heitti ilmaan. Keihästä se ei saanut mitenkään pois, joten se syöksyi viimeisillä voimillaan minua kohti. Hirnuen kuin piru. Ja piruhan se olikin. Juuri kun hirviö kohosi ylleni silpoakseen minut kappaleksi, se kaatui päälleni. Väistin äkkiä sivuun, jotta en saanut syövyttävää happoa päälleni. Se oli kuollut, kuningatar oli kohdannut tuhonsa. En voinut uskoa sitä, että olin voittanut sellaisen pirun ihan itse. Ja minä, ihme kyllä, olin edelleen elossa. Nyt kun olin tuhonnut pesässä kaikki munat ja kuningattaren,
Huomasin, etteivät loput xenomorfit hyökänneet kimppuuni. Olin uuvuksissa taistelusta kuningattaren kanssa, joten päätin levätä juuri siinä kohtaa, missä olin, aivan kuningattaren ruumiin vierellä. Varasin alien keihääni syliini ihan varmuuden vuoksi. Tohtori Adam Sertsei ei varmasti osannut kuvitella, että olin tästäkin koettelemuksesta selvinnyt hengissä. Tällä hetkellä minulla oli niin yksinäistä, että kaipasin alien toveriani, joka oli kuollut puolestani Afronic-avaruusasemalla, mutta tärkeintä juuri nyt oli miettiä, kuinka pääsisin pois tästä pirun luolasta. Stop.